Moikka! Tässä olisi Tech Onein HCF-tekniikalla tehty sisäkone. Eli HCF on Hollow Carved at Filming, joka tarkoittaa Depron runko, joka on jyrsitty ontoksi, ja siinä on päällä sitten tuommoinen väriprinttifilmi. Eli erittäin tyylikäs ja kevyt rakenne, ja se on sitten myös paljon hiilikuitua. Siitä huolimatta, että kone on kevyt, ja tosiaan hiilikuitutikkuja tulee melkoinen määrä, niin tämä koneen rakentaminen on varsin mukavaa hommaa. Mun mielestä tämä on jopa paljon mukavampaa, mitä on ollut monen Epiconeen rakentaminen, eli ainakin itse viihtyi hyvin tuon rakennushomman parissa. Ehkä siksi, että se oli uutta. En tiedä, mutta oikein mukavaa kuitenkin. Kaikki hiilikuitutikut on niputettu läjään sillä lailla, että siinä on tarramisa, että kuinka monta tikkua siinä on ja minkä mittaisia ne on. Eli ohjeista, kun kerrotaan, mikä tikku minnekin tulee, niin se löytää tosi nopeasti. Ja sitä kautta se rakentaminen joutuisaa ja tasaista hommaa. Videota mulla ei noista rakennusvaiheesta kovin paljon. Tässä on tosi hyvä ohjekirja mukana, eli periaatteessa ei nyt sillä ole mitään temppuja, mitä näyttääkään. Muutamia pätkiä otin sieltä täältä. Ja ihan ensimmäisenä, jos nuo saumojen teippaukset ei ole tuttua hommaa, niin kannattaa käydä Lennokit netistä hakkeen hyvät vinkit siihen. Itse teippasin ne tämmöisellä mikrokoneperiaatteella vähän sinne päin, ja niistä tuli tosi huono niistä teippauksista. Eli kannattaa tutustua, miten saa tehtyä hyvät teippaukset aileroneiden ja muiden saumoihin. Silloin sitä tulee paljon parempi lopputulos. Myös liimoista kannattaa käydä ottamassa selvää, jos ei ole siitä tietoa. Itsellä tuli pieni kämmi liimojen kanssa, joten mulla ei ollut aivan sitä liimaa, mitä piti olla. Joten käytin sitten tuommoista vähän paksumpaa tököttiä. Sillä kyllä sai tuon koneen niputettua, ei sinne mittaan, mutta varmaan lisäs jonkun gramman painoa sitten. Eikä ehkä ollut muutenkaan parasta mahdollista käyttää. Sain kuitenkin postissa sitten myöhemmin FoamSafe pikaliimoilla, pääsin sitten vähän vielä parantelemaan noita liimauksia. Mulla on tässä alusta loppuun DualSky-tekniikka, eli moottori, nopari ja servot. Kaikkien DualSkyta mä laitan niistä vähän speksejä tuohon. Ja tällä kokoonpanolla ja meikäläisen liimauksilla koneen paino tuli siihen 140 grammaa huiteille akun kanssa, eli just meni sinne luvattuun. Vielä sen parikymmentä grammaa varmasti saa pois paremmalla rakentamisella ja ehkä muutamalla tekniikan vaihdoksella. Koneita tosiaan tulee melko kevyt. Ja tässä sitten vähän ensilennoista videota. Otin pari harjoitteluakkua alle, aion saa rauhallisesti ympyrää ja sama rauhallinen tahti jatkuu tällä videollakin. Se näkee hyvin, että kone lentää kohtuu hittaasti ja aika kevyesti. Siitäkin huolimatta, että mun molemmat aileronit sojottaa pikkusen ylöspäin. En tiedä, tuliko mulla siinä asennusvirhe vai ihan kuljetusvaurio. Mielestäni laittoin aika hyvin, mutta kuitenkin näyttää nyt pikkusen olevan väärässä asennossa. Niin se kone lentää tässä vähän hassusti, mutta siitä huolimatta yllättävän kelvollisesti. Ja näitä koneita, mitä mulla on aikaisemmin ollut, sisäkonetta ja ulkokonetta, niin tämä on tosi paljon rauhallisempi, johdonmukaisempi ja helpompi. Antaa tosi luppavan kuvan siitä, että mihin tämä kone varmasti pystyy sitten, jos vaan pilotti on ajan tasalla. Ja mun oma lennätys onkin varsin ruosteista. Ei ole tosiaan tullut tälle sisäkautta lennätettyä kertaakaan vielä lennokkia. Ja uusi kone ja vielä tämmönen niin kuin tämä on, eli mä en usko, että tämä on hirveän torppi kestävä, niin vähän semmoista alkujännitystä on. Mutta niin kuin leijunasta huomaa, niin vaikka on kovin ruosteinenkin, niin tämä pystyy tosi hyvin niin kuin paikallaan likimain. Mun liikkeet on pikkusen laiskat, ei ole mitenkään kovin temppusat. Ja siitä huolimatta tosi rauhallinen käsitellä. Ja tosin senkin luppaava kone. Mutta tämmöinen oli pikaisesti katsottuna Tekmanin HCF-tekniikalainen sisäkone, ja tässä oli MXS, eli tämä vihersini taitolentokone. Tässä on varmasti ihan hyvä vaihtoehto sitten kokeneemmillekin kavereille, jotka etsii hyvää sisäkonetta niin näiden perinteisten vaihtoehtojen lisäksi. Ehkä tämmöistä, ja ajatellaan sitten missä lennätyspätkä, kun saadaan kone säätöihin ja vähän taitoja kartoitettua. Ei muuta kuin palataan. Moro!
Peri.